Mä isken heti teille, kun sulla on jo Valtteri niin paljon käsissä, että jos mä annan vaikka sulle Lauralta mikrofonin, niin sä voit sitä jaella siinä. Mut ensinnäkin onneksi olkoon, että finaalissa! Mitä? Onks tää, okei, Valtteri, sanotaan nyt ihan ensin sieltä, niin aika puskista kaveri tuli ja tällä hetkellä niin taitaa jengi vähän diggailla äijää. Niin, mä ihan sanaa, että en mä nyt oikein tiedä mitä tässä tekisi. Että tosi kiitollinen mä oon kaikille, jotka on äänestänyt. Että mä teen sitä, mitä mä niinku kuvittelen osaavani ja sitten sit se on herra haltuun loppuun. Joo, tossa, missä mä oon kuullut aikaisemmin jossain suomalaisten esimerkiksi jääkiekkoilijoiden tai ylipäätään urheilijoiden haastattelussa. No, tehdään niin parhaamme ja katsotaan mihin se riittää, et ei lähde kaverivauhtiin. Nyt mä rupeen itkemään. Nyt mä rupeen, niin sitäkin kohta, mutta rupeen ymmärtää lätkän pelaajia paremmin, että kun sä käyttää näitä samoja juttuja. Joo. Nyt mä ymmärrän miksi. Se tulee sydämestä sieltä. Niin. Laura, tuossa Marko ehkä vähän viittasi siihen, että sä päästit jotenkin ekaa kertaa ihmisiä, ehkä tämmöistä niin massayleisöä, suurta yleisöä niin iholle ja siihen kyynelkanavan viereen. Ootko sä kokenut jotenkin, että ihmiset ei ole ihan tiennyt, millainen sä oot tyyppinen ennen tätä? En mä ole ihan varma oikein. Ainakin ne, jotka niin kun on mua seurannut ja käynyt keikoilla, niin he varmaan tietää. Mutta sitten ehkä semmoinen niin kun suurempi massa ei välttämättä ihan kaikkia vivahteita sillä lailla tiedä. Ja tämä on ihana tämä ohjelma, kun tässä pääsee niin kun sitten ihan ne kaikki tasot käymään läpi kyllä. Mun mielestä tässä rikkoutuu myös se semmoinen jollain tavalla se semmoinen klisee, että suomalaiset ei olisi mukamas valmiita ottamaan vastaan semmoista briljanttia moniosaamista ja lahjakkuutta. Tämähän näyttää vaan sen, että mitä parempia te olette useammassa jutussa, niin sitä enemmän ihmiset teistä tykkää. Niin... Se on muuten totta, tai sitten on tapahtunut joku vähän niin kuin, että me ollaan kehitytty me kaikki niin kuin kansakuntana tällaisessa asiassa. Että se ei ole pois välttämättä tunteesta tai mistään semmoisesta, että jos on hiottu se esitys tai näin. Kun mä katsoin Lauran esitykset tänään, niin mä ajattelin just, että jos Laura olisi syntynyt eri maahan, niin sehän on, tai Englantiin tai jonnekin, niin sehän olisi ihan starasi ja tekisi kaikki musikaalipääroollit. Sä oot ihan huikea multitalentti. Ja hän on kohta maailman stara. Mutta se täytyy oikeasti myös sanoa, että ei saa ajatella niin, että no me ollaan Suomesta, niin täällä pärjätään. Kyllä teidän osaamistaso on ihan oikeasti sen verran nähnyt tuolla maailmalla juttuja, niin se on ihan kansainvälistä tasoa. No samaahan voi sanoa sinusta, Mikko Leppilampi. Hei, niin, nyt tää menee ihan tällaiseksi tapusteluksi. Niin, mutta siis kuitenkin, Mut että täällä... ensi viikolla, sunnuntaina tää koko pitkä reissu huipentuu. Mitä te odotatte finaalilta? Varmaan enemmän semmoista, niin kuin täällä on nyt ollut joka kerta sellainen niin kuin upea tunnelma ja siis, että kaikki oikeasti antaa parhaansa. Niin se on vaan sitten ehkä potenssiin 5, niin. 100, niin ehkä mitä? Että se tunnelma, mikä sitten niin se kiteytyy, että ehkä mä oon sen tunnelman perässä kuitenkin. Joo, mä itse koin olevani voittaja, että mulla on sama miten käy sitten siinä finaalissa. Mitä tommosia kikkoja teillä on niin toisille? Mennätte sitten laittaa niin esimerkiksi toisen juomaveteen yhtäkkiä jotain happoa tai jotain vastaavaa? Hyvä idea. Mä en ole miettinyt ihan loppuun saakka, mutta toi on ihan hyvä idea kyllä. jotain karmivia juttuja. Tulee mieleen se Nancy Kerrigan ja mitä se oli nämä Tonya Harding juttu, että siellä käydään yöllä vetämässä jollain pampulla toisen jalkarikki tai vastaavaa, niin mutta onko te sellainen kilpailuasetelma yhtään täällä vai ootte sitten vaan ystäviä? Aika huonosti on kyllä ollut mitään semmoista oikeasti mitään. Mä en ole havainnut sitä kilpailua muuten kuin aina kun tulee ne loppurummut, niin sitten tulee semmoinen mitä täällä tapahtuu, kun pitää lähteä. En mä kokenut mitään kilpailua tässä. Ei, mä en oikeastaan usko, että se on niinku todellista artistien välillä, varsinkaan tämmöisessä tilanteessa, missä kaikki kuitenkin tsemppaa yhteistä hyvää kohti. Niin. Oliko tämä urheilullinen? Oli. Itse asiassa oli ihan mahtava loppukaneetti silleen, että yhteistä hyvää kohti, toinen toistaan tsempaten ensi viikolla finaali. Yhteistä hyvää kohti. Fatser. No niin. Hyvä tyyppi. Nyt menette vähän lepään. Tämä on ihan selvästi ollut pitkä päivä teille. Valtteri ja Laura, kiitos vielä. Kiitos. Tsemppi hei tulevalle viikolle. Kiitos. Ääntä vaan leputtaan ja valmistautumaan siihen finaaliin.